Hyvät katsojat, näette aivan oikein. Mercedes-Benzin vanhaa ja uutta V8 vieretysten ja vielä kotimaassamme Suomessa. Molempia kaunokaisia on maassamme vain yhdet kappaleet. Toista ainoastaan yksi koko maailmassa. Mistä oikein on kysymys? Markku, meillä on yksi kaikkien aikojen asetelmista. Vähän vanhaa, vähän uutta. Vähän vanhaa. Mä en pyydä puhua meistä. Ihan selvä. Näin on. Meillä on tänään aivan mieletön. Meillä on uusi Essä ja sitten tässä vanha 600 Vaxenberger. 300 SEL Vaxenberger oli 600-mallista kehitelty kilpa-auto, jonka suunnitteli saksalainen Erich Vaxenberger. Kisa-autoja valmistettiin vain 4 kappaletta. 2 ajettiin romuksi ja 1 paloi, joten tehdas päätti jättää kilpatoiminnan siihen. 1 alkuperäisistä Vaxenbergereistä jäi siis jäljelle ja se löytyy nyt Suomesta. Erich Vaxenberger oli tämmönen kehityspuolen insinööri. Erich aloitti niin kuin motorsportti, siellä oli ennen jotain, mutta sanotaan ralliin tuli myös Erich Vaxenberger, Mikkola Mäkinen Valdekoda jo 500 Mersu SEL:llä. Sitä ennen oli tämä niin sanottu ratapuoli. Siitä sitten, kun Vaxenberger tuli ikää lisää, niin tuli AMG. Ja AMG hän on tällä hetkellä, joka on ihan top 3 maailmassa, kun puhutaan motorsportista. Eli siis tämä yksilö on ainoa maailmassa? Kyllä. Ja ainoa, joka on niin kuin toiminnassa. Pyörät pyöriä voidaan ajaa ja sen takia tämä on hieno tarina tällä autolla, kun tämmöinen auto on Suomessa. Mutta nythän tämä siis, tämähän yksilö oli lehtiguru Urpo Lahtisen. Kyllä. Tunsitko Urpon? Tunsin. Mikä mies oli Urpo Lahtinen? Lehtikustantaja, seikkailija, monimiljonääri, joka loi sensaatiolehdistön Suomeen. Lahtisen tunnetuin julkaisu oli edelleen myynnissä oleva hymylehti. Ja mies rakasti autourheilua, vaikka ei ollut mikään ihmeellinen rattimies. Kypäräpäinen Urpo tykkäsi kyllä poseerata aikansa mestareiden kanssa. Vasemmalla puolellaan Leo Kinnunen ja Hans Laine. Se oli mun isän hyviä kavereita. Ne ajoi itsekin rallia. Joo, ne ajoi. Mun isä ajoi yhdessä minillä, ne aloitti ja Urpo jatko tällä tai ajoi sitten tällä myös. Mutta tätähän ajettiin kai tämmöisen niin kuin... Tämä oli Endurassa, tämä oli pitkiä. 5, 6, 3 tunnin, 12 tunnin tämmöiseen tämä oli tehty. Aha, joo. Että tämä ei ole niin kuin, tämä on niin raskas auto, että tämä ei ole mikään tämmöiseen sprinttikisaan. Mullakin oli pieni mahdollisuus päästä ajaa Keimolla 500 näitä lautolla, mutta onneksi isäni sanoi, että meillä ei ole rahaa, jos mä ajan tässä seinään, niin ei kehtaa Urpoa laittaa maksamaan. Niin... Et sä pääsisit tällä ajamaan? En. No nyt sulla on mahdollisuus ajaa tällä. Se apina lähti selästä nyt. Ja tää apina tulee kyytiin. Andiamo. 6,3-litrainen V8-harvinaisuus tuotti 320 hevosvoimaa. Yli 2200-kiloinen neliovinen klassikko saavutti 285 kilometrin tuntinopeuden ja kiihtyi 0-100 4,4 sekuntiin. Moottori on alkuperäinen, eikä autolla ole ajettu 100 000 kilometriäkään. Tällä ei ole moni ajanut. Niin, mä oletan näin, että monen kädet ei ole tähän rattiin koskenut ja tämän historia on aivan uskomaton. Aika. Kuuntele soundia. Hienot. Mun elämäni ensimmäinen kerran, kun kilpa-autossa on automaattilaatikko. Joo. Ei ole ikinä ennen ollut että onhan tässä niinku... Tää on hei todellinen aikamatka. Oh. 45 vuoden päähän. Tuolta vaan. Kuka olisi uskonut? Ihastelimme Vaxenbergeria 3 vuotta sitten AMG:n tehtaalla Saksassa. Nyt kun ajattelen, sääli, etten päässyt koskaan maistelemaan. Nyt tästä haaveesta oli tullut totta. Allamme oli viimeinen, jäljellä oleva, alkuperäinen Vaxenberger 69. Urpo osti tämän helmen 100 000 Suomen markalla heinäkuussa 1970. 45 vuotta vei, että mä pääsin tätä ajaa. Mitähän isä sanois nyt? Olisi ylpeä musta, mä uskon näin. Todella ylpeä. Mun on riitti kynnet tällä hetkellä tähän. Silloin 69, kun sanoit, ei et aja sillä. Et jos... Kun kisavietti oli laantunut, Urpo Lahtinen teetti tästä Kilburi Vaxenbergeristä enemmän siviilikäyttöön sopivan katuversion. Ja lehtikeisarin tapaan, autossa piti olla aikansa ylellisyyttä. Ja sitten meillä on tää Karpatsov. Soitetaan tässä. Nyt täytyy soittaa Putinille, hei. Toi yhdistyy suoraan Brezhneville. Ai tää on Brezhnev. Joo, ja Kekkosen kautta. Ei kun Rutsev. Nikita. Rutsev.
näkemiin. Kiitoksia. Lepakkopuhelin kiittää. Joo. Ei, kyllä tää on hei aivan mieletön. Kylmät väreet. Siis mä niin kuin, ei musta tullut ikinä mieleenkään, että mä pääsin ajaa tätä autoa. Kerrotaan, että Mersun tehdas oli tarjoutunut jopa ostamaan auton 80-luvulla. Myös eräs jenkkikeräjä oli tarjonnut autosta $1,000,000. Urpo oli kuitenkin todennut, ettei ole pikkurahan tarpeessa. Paljonkohan tällä olisi tänä päivänä hintaa? En osaa sanoa yhtään, mutta kallis olisi hei. Joo, no tällähän voi olla just autokeräilijä 1,000,000 tai sitten Abu Dhabin sheikin 10,000,000. Just näin. Hinta kaikki siltä väliltä. Kyllä. Mut se, että kuinka hienosti tämä kulkee, tämä auto, niin kuin tällaistakin pomppu tietää tätä, niin tämä menee kuin limo. Tässä oli vähän vanhaa, mutta edessämme olisi hiukan tulevaisuutta. Juuri näin. Tanssista tätä 70-luvulla. Häh? Diskolattialla. Olis tukas vai prynkreemiä?